En tiedä, muistatteko te tai olitteko peräti paikalla, mutta keväällä 2018 Tuomas Savolainen oli meille kertomassa Ursan esitelmässä siitä, miten aivan pian tullaan paljastamaan ensimmäinen kuva mustan aukon tapahtumahorisontin ympäristöstä. Siitä on nyt reilu 5 vuotta. Ja sitten keväällä 2019 se ensimmäinen kuva tällaisesta mustan aukon ympäristöstä paljastettiinkin, ja se oli tällaisen hyvin suuren galaksin keskustan supermassiivisesta mustasta aukosta, ja galaksin nimi oli M87. Ja silloin jo mietiskeltiin, että koskakohan saataisiin nähdä kuvaa tästä meidän oman galaksin keskustan mustasta aukosta Sagittarius A-tähdestä, mutta sitä kuvaa saatiin odotella aina tuonne vuoteen 2022 asti. Ja nyt meitä kiinnostaa sellaiset asiat kuin, että mikä ihme siinä kuvan koostamisessa oikein kesti, ja minkälainen nyt on tämä kuvan kohde, meidän oman kotigalaksin supermassiivinen musta aukko, ja tietysti, että mitä uutta tämä kuva on opettanut meille meidän galaksin supermassiivisesta mustasta aukosta. Ja tosiaan puhujana meillä on tänä iltana hankkeessa mukana oleva Aalto-yliopiston vanhempi tutkija, dosentti Tuomas Savolainen. Tuomas, tervetuloa. Hyvää iltaa kaikille vaan minunkin puolestani. Tänään tosiaan esitelmän aiheena on noin 4 miljoonan auringonmassainen supermassiivinen musta aukko meidän oman galaksimme linnunradan keskustassa, nimeltään Sagittarius A-tähti. Ja puhut ensin vähän siitä, että minkälaisia todisteita meillä on tämän supermassiivisen mustan aukon olemassaolosta, Sagittarius A-tähden olemassaolosta täällä meidän linnunradan keskustassa. Ja sitten jälkimmäisellä puoliskolla esitystä keskityn näihin asioihin, mistä Anne tuossa mainitsi, eli tähän Event Horizon Telescope-kollaboraation ottamaan kuvaan, jonka näette tässä, ja miten siihen, mitä se kuva otettiin ja mitä se meille kertoo. Mutta aloitetaan pienellä kertauksella mustista aukoista, ja mustien aukkojen ymmärtäminen tarvitsee yleistä suhteellisuusteoriaa. Albert Einstein esitti yleisen suhteellisuusteorian vuonna 1915, ja kyseessä on siis teoria painovoimasta. Ja yleinen suhteellisuusteoria esittää painovoiman aika radikaalisti eri tavalla kuin Newtonin painovoimateoria, joka oli vannut siihen saakka. Yleissuhteellisuusteoriassa painovoima ei oikeastaan voima laisinkaan, vaan se on aika-avaruuden ominaisuus, se on aika-avaruuden kaarevuutta. Ja yleissuhteellisuusteoriassa massa ja energia taivuttavat aika-avaruutta ympärillään, ja sitten tämä kaareutunut aika-avaruus määrää sen, miten kappaleet liikkuu. Matemaattisesti yleissuhteellisuusteoria on 10 toisiinsa kytkettyä osittaisdifferentiaaliyhtälöä, jotka yhdistää tämän aika-avaruuden kaarevuuden massan ja energian jakaumaan. Ja tämä on sangen hankala ratkaistava tämä yhtälöryhmä. Ja tämä oli Einsteinille itselleenkin jonkinlainen yllätys, että ensimmäinen ei-triviaali ratkaisu löytyi jo ihan muutama kuukausi sen jälkeen, kun yleinen suhteellisuusteoria oli julkaistu, eli 1916. Sen löysi Karl Schwarzschild, saksalainen fyysikko ja tähtitieteilijä, Potsdamin observatorion johtaja, joka tuohon aikaan oli ensimmäisen maailmansodan itärintamalla. Hän oli 40-vuotiaana saanut jonkinlaisen isänmaallisuuden puuskan ja ilmoittautunut vapaaehtoiseksi armeijan toimiselle tykistöukseerina. Mutta siinä hän ehti kuitenkin tehdä myös fysiikkaa, ja hän johti ratkaisun Einsteinin kenttäyhtälöille tämmöisen pallosymmetrisen liikkumattoman kappaleen ulkopuolella. Sitä kutsutaan Schwarzschildin ratkaisuksi, ja siinä esiintyy tämmöinen erityinen pituuskaala, jota sanotaan Schwarzschildin säteeksi. Se on 2 kertaa Newtonin gravitaatiovakio kertaa kappaleen massa jaettuna valonnopeuden neliöllä.
Ja tämä Schwarzin säde itse asiassa on pyörimättömän mustan aukon tapahtumahorisontin säde. Mitä me tarkoitetaan tällä? Mikä on tapahtumahorisontti? Jos me puristetaan kappale, tuon M-massainen kappale, tämän oman Schwarzschildin säteensä sisäpuolelle, se kaareuttaa aika-avaruutta siinä ympärillä niin paljon, että jos me nyt mennään lähemmäs sitä kappaletta, kun tämä Schwarzschildin säde on, meillä ei enää olekaan mitään polkua pois sieltä tapahtumahorisontin sisältä. Me ei enää päästä takaisin tähän meidän maailmankaikkeuteemme, vaan kaikki polut periaatteessa sen jälkeen johtaa sinne syntyneen mustan aukon keskelle singulariteettiin. Eli tapahtumahorisontti on ikään kuin tällainen yksisuuntainen ovi, tai sitä voi ajatella myös sellaisena pisteenä tai kohtana esimerkiksi vesiputouksessa, josta sä et enää pääse palaamaan, vaan rojahdat sinne putoukseen. No, minkälaisista etäisyyksistä tässä sitten puhutaan? Jos meillä on vaikkapa auringonmassainen kappale, niin sen Schwarzschildin säde on noin 3 kilometriä. Eli meidän täytyisi aurinko puristaa noin 3 kilometrin säteisen pallon sisälle, jotta siitä syntyisi musta aukko. Nämä mustat aukot oli tuonne 1960-luvulle saakka lähinnä tällaisia matemaatikoiden ja teoreettisten fyysikoiden mielenkiinnon kohteita. Oli hyvin epävarmaa, voiko tällaisia hirviöitä ylipäätään olla meidän maailmankaikkeudessa. Sitten näistä alkoi löytyä todisteita 1960- ja 70-luvuilla. Esimerkiksi kun ensimmäisiä röntgensatelliitteja lähetettiin avaruuteen, niin löydettiin kohteita, jotka sitten osoittautui olevan tällaisia kaksoistähtijärjestelmissä olevia tähdenmassaisia mustia aukkoja. Mutta en mennä siihen, vaan puhutaan hiukan toisenlaisesta löydöstä ja toisenlaisista mustista aukoista, jotka on oleellisempia tämän iltaisen aiheen kannalta. Nimittäin 1960-luvulla löytyy myös sellaiset kohteet, joita kutsutaan kvasaareiksi. Kvasistellaariset kohteet tai tähdenkaltaiset radiokohteet. Ja ensimmäinen tällainen löytyi vuonna 1963. Radioastronomit oli onnistuneet määrittämään tällaisen radiolähteen kataloginumeroltaan 3C273 tarkan paikan tämmöisillä okkultaatiohavainnoilla, ja he välitti tämän tiedon nuorelle tähtitieteilijälle Martin Smithille Palomarin observatoriolla, joka käytti sen ajan isoin kaukoputkea kuvatakseen tämän alueen, selvittääkseen, että minkälaisesta kohteesta se oikein on kyse. Ja hän löysi sieltä tuommoisen noin 13 magnitudin tähden, tai ainakin tähden näköisen kohteen. Ja hän otti siitä spektrin, joka osoittautui kummalliseksi. Ja hetken päätä raavittua hän havaitsi, että sieltä löytyy kyllä vedyn emissioviivat, mutta ne on punasiirtyneet noin 16%. Ja tämä puolesta tarkoitti sitä, että jos tämä punasiirtymä johtuu avaruuden laajenemisesta, eli niin sanottu kosmologinen punasiirtymä, niin tämä 3C273 olisi noin 2 miljardin valovuoden päässä meistä. Nyt se kuitenkin on hyvin kirkas 13 magnitudin kohde, eli sen luminositeetti, sen kirkkaus on suurempi kuin 1000 kertaa tyypillisen galaksin kirkkaus. Ja se näyttää tähtimäiseltä, joten se säteily täytyy vieläpä tulla hyvin pieneltä alueelta. Ja tämä oli hyvin vallankumouksellinen löytö, vei Martin Smithin muun muassa Time-lehden kanteen. Ja
Kysymys herää, mikä voimalähde voi tuottaa noin valtavan säteilytehon hyvin pieneltä alalta. Nopeasti kävi ilmi, että kyseessä ei voi olla ydinfuusio, joka on siis tähtien voimalähde, koska sen hyötysuhde on vain noin 0,7% lepomassasta, eli se pystyy vapauttamaan energiaa vain 0,7% lepomassaenergiasta, ja se ei tässä tapauksessa riitä. Mutta 60-luvulla, 70-luvun alussa teoreetikot Jakob Czeldowicz, Edwin Salpeter, Donald Lyndon Pell, Martin Rees muiden mukana kehitti teorian tai ajatuksen, että supermassiivisten materian kertyminen supermassiiviseen mustaan aukkoon voisi toimia näiden kvasaarien energialähteenä, koska kun materiaa tippuu tällaiseen valtavaan gravitaatiopotentiaalikuiluun, niin tässä prosessissa voi vapautua jopa 10–40% tämän aineen lepomassasta energiana. Ja se riittäisi kvasaarien voimanlähteeksi. No, sitten tietysti kiinnostaa, että jos tällaisia supermassiivisia mustia aukkoja mahdollisesti on meidän maailmankaikkeudessa, niin voitaisiko me saada niistä joku suorempi todiste. Kvasaarit on niin kaukana, että me ei pystytä tekemään mittauksia aivan siinä mustan aukon lähiympäristössä, jotta voisi saada todisteita siitä, että siellä todella on musta aukko. Mutta Lyndon Bell ja Rees kiinnittävät huomiota sellaiseen seikkaan, että jos meidän parhaassa maailmankaikkeudessa on ollut tällaisia kvasaareja, joissa materiaa kertyy supermassiiviseen mustaan aukkoon ja se loistaa hyvin kirkkaana, niin tuskin ne mustat ja me ei nähdä tällaisia kohteita meidän lähiavaruudessa, niin tuskin ne mustat aukot ovat mihinkään hävinneet näiden galaksien keskustoista, vaan se, että me ei nähdä kvasaareja meidän lähiavaruudessa, todennäköisesti johtuu siitä, että täällä ei ole kohteita, joihin kertyisi materiaa sellaisella vauhdilla. Mutta ehkä ne mustat aukot edelleen on siellä, eli kenties tavallistenkin galaksien keskustoista löytyy supermassiivinen musta aukko. Ja tässä sitten havainnot on myöhemmin osoittaneet, että tämä mitä todennäköisemmin pitää paikkansa, ja on mahdollista, että kaikkien massiivisten galaksien keskustoista todella löytyy supermassiivinen musta aukko. Mutta tässä heräsi sitten välittömästi kysymys, että mitenkäs meidän oma linnunratamme, voiko meidän omalla takapihalla olla tällainen supermassiivinen musta aukko? Ja katsotaan vähän linnunradan keskustaa. Se löytyy tuolta Jousimiehen tähtikuviosta sen laidalta. Ja näette tässä zoomauksessa ensin näkyvän valon aallon pituudella, kuinka tuolla on tällaisia tummia pilviä. Se on pölyä, joka estää meitä näkemästä aivan tuonne linnunradan keskustaan näkyvän valon aallon pituuksilla. Mutta tässä matkalla tämä kuva on muuttunut infrakunakuvaksi. Ja infrapuna-aallonpituuksilla me nähdään tämän pölyn läpi ja nähdään, kuinka siellä linnunradan keskustassa on tiheä tähtijoukko. Ja siellä tiheän tähtijoukon keskeltä löytyy heikohko röntgenkohde, mutta mikä vielä mielenkiintoisempaa, jo 70-luvulla sieltä löytyi radiokohde, ja sangen kirkas sellainen, ja kutsuttiin Sagittarius A:ksi, ja kun paljastui, että se kohde on myös hyvin hyvin kompakti, niin saatiin nimittää Sagittarius A-tähdeksi, ja se on tämä nuolen osoittama pieni kirkas läntti tuossa.
Ja tässä ympärillä näkyy radiosäteilyä tällaista ionisoituneen kaasun pilvistä, jota kutsutaan minispiraaleiksi. Ja jo itse asiassa 70-luvulla onnistuttiin tekemään ensimmäiset mittaukset kaasun liikkeestä näissä minispiraaleissa mittaamalla ionisoituneen neonin viivoja. Ja tulos oli sangen mielenkiintoinen. Kaasuli ensinnäkin liikkuu hyvin nopeasti ja osoittautui, että täällä varsinkin sisällä tästä Sagittarius A-tähdestä täytyy olla massaa noin 2-4 miljoonaa auringon massaa. Ja siellä ei kuitenkaan tähtiä näy sellaista määrää, että ne pystyisi selittämään tämän suuren massan, joten heräsi välittömästi kysymys, onko tämä kompakti, kirkas radiolähde Sagittarius A-tähti mahdollisesti musta aukko. Ja tästä niin kuin käynnistyi kilpailu tähän kysymykseen vastaamiseksi. Voi sanoa, että tämä kilpailu päättyi sitten vuonna 2020 tietyllä tavalla fysiikan Nobelin palkintoihin. Tuolla jaettiin Nobelin palkinnot mustia aukkoja koskevasta tutkimuksesta. Puolet palkinnosta meni kriittiteoreetikko Roger Penroseille, joka on tehnyt sitä matemaattista tutkimusta mustista aukoista. Ja sitten toinen puoli meni Andrea Geesille University of California Los Angelesista ja Reinhard Genzelille, joka johtaa ryhmää Max Planck Institute for Extraterrestrial Physicsissä Garhingissa. Ja he saivat nämä palkinnot nimenomaan siitä, että he on osoittaneet, että meidän Linnunradan keskustassa on 4 miljoonan auringonmassainen kappale, joka hyvin todennäköisesti on supermassiivinen musta aukko. Miten tämä tehtiin? Se tehtiin periaatteessa hyvin simppelillä tavalla, eli mittaamalla tähtien ratoja, ja sitten Keplerin lakia soveltaen voi, kun olet mitannut tähden radan, niin voit laskea, paljonko sen sisäpuolella on massaa. Mutta vaikeaa tästä on tehnyt se, että kuinka suuri resoluutio tarvitaan näiden mittausten tekemiseen, millainen tarkkuus näiden mittausten tekemiseen tarvitaan, ja molemmat ryhmät on kehittäneet valtavasti havaintotekniikkaa, havaintovälineitä, mitä tähän on tarvittu. Ja nämä havainnot alkoi tuolla 1990-luvulla. Niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin tämä ei voi tehdä optisilla, tai siis näkyvän valon aallon pituuksilla, vaan täytyy käyttää infrapunailmasimia, käyttää infrapunavaloa. Ja sillä me tosiaan voidaan nähdä tänne Linnunradan keskustaan ja nähdä tämä keskustan tähtijoukko, mutta haasteena on riittävän suuren erotuskyvyn saavuttaminen, koska ilmakehän väreily rajoittaa erotuskykyä normaalihavainnoissa, ehkä tuonne jonnekin 2 sekunnin tienoille, kun taas nämä havainnot tarvitsee huomattavasti parempaa resoluutiota, jotta nämä yksittäiset tähdet voidaan siellä erottaa toisistaan. Ja tässä molemmat ryhmät, sekä Genzelin ryhmä, joka käytti ESOn New Technology Telescope, tästä 3,5-metristä teleskooppia Chilessä, että Geesin ryhmä, joka käytti 10-metristä Keck-teleskooppia Havajilla, niin käytti tällä 90-luvulla tällaista silloin uutta tekniikkaa kuin speckle tai pilkkukuvantaminen, jossa ideana oli ottaa hyvin, hyvin lyhyitä valotuksia niin, että se ilmakehän, kun ilmakehän väreily heiluttaa näitä tähtien kuvia, pistää ne ikään kuin tanssimaan, niin tämä lyhyt valotus jäädyttää sen aina sen hetken, missä se tai jäädyttää sen tähden paikalleen siinä,
Näitä otetaan valtava määrä ja sitten ne pinotaan päällekkäin ja saadaan erittäin korkean resoluution kuva. Ja 90-luvun puolivälin jälkeen tuli ensimmäiset tulokset siitä, että nämä tähdet, muutama vuosi näitä havaintoja oli tehty, niin huomattiin, että nämä tähdet siellä Lindrun keskustassa todella näyttää liikkuvan. Ja se tarkoitti sitä, että kun ihan 3 vuoden aikajaksossa nähdään liikettä, niin täytyy liikkua todella nopeasti. Ja tästä laadittiin tilastollinen analyysi näistä liikennopeuksista, joka viittasi siihen, että siellä täytyy olla noin 2,5 miljoonaa auringonmassaa noin 1,5 valokuukauden sisällä tästä Sagittarius A-tähdestä. Ja molemmat ryhmät, sekä Genseli-ryhmä että Geiser-ryhmä, sai käytännössä saman tuloksen eri teleskoopeja ja hiukan eri tekniikkaa käyttäen. Nyt sitten tässä kohtaa tähtitieteilijät alkaa tulla vakuuttuneeksi siitä, että siellä todennäköisesti on tällainen supermassiivinen musta aukko, mutta nämä mittaukset ei esimerkiksi fyysikoille riitä alkuunkaan todisteeksi, vaan on päästävä lähemmäs ja pystyttävä mittaamaan jonkun tähden rata. Ja Gesin ryhmä onnistuu vuonna 2000 ensimmäistä kertaa mittaamaan kaarevuutta näiden tähtien liikkeissä. Ja sieltä löytyy tällainen tähti kuin S02, joka vaikuttaa olevan suhteellisen lyhyellä radalla, noin 16 vuoden radalla, mikä tarkoittaa sitä, että tämä rata voidaan mitata noin ihmisen aikaskaalassa. 2000-luvulla tapahtui myös toinen merkittävä asia, tämä kertaa taas teknologiapuolella. Molemmat ryhmät otti käyttöön niin sanotun adaptiivisen optiikan, GC-ryhmä Kekille ja sitten Genselin ryhmä tuolla ESOn Very Large Telescopeilla, jota 4,8-metrisessä teleskooppia Chilessä. Ja adaptiivisen optiikan ajatuksena on se, että se on tällainen, tässä instrumentissa on mukana tällainen nopeasti muokattava peili, jolla voidaan korjata tämän ilmakehän häiritsemä saapuva aaltorintama taas suoraksi. Ja tämä edellyttää sitä, että meillä täytyy olla joko hyvin kirkas vertailutähti siinä lähellä kohdetta, jota sitten tämä järjestelmä yrittää pitää pistemäisenä. Tai sitten voidaan käyttää tämmöisiä näissä kuvissa näkyviä keinotekoisia tähtiä, jotka luodaan laserilla tuonne noin 90 kilometrin korkeuteen virittämällä natriumatomeja siellä. Mutta tämä adaptiivinen optiikka mahdollisti entistä paljon paremmat, entistä paljon tarkemmat havainnot ja myös hyvin tarkkoja spektrien ottamisen. Tässä näkyy vähän vertailua siitä, että miltä Lindrun-keskusta näyttää ilman adaptiivista optiikkaa otetussa kuvassa ja sitten tämä adaptiivinen optiikka päällä, niin ero on huomattava. Ja näillä havainnoilla alettiin sitten ensimmäistä kertaa pystyä mittaamaan kolmiulotteista rataa näille tähdille. Tässä on kuva, jossa on yhdistetty näitä ESOlla otettuja VLT- ja NTT-havaintoja 16 vuoden ajalta tämmöiseksi animaatioksi, jossa näkyy, että siellä on tähti, joka näyttää kiertävän hyvin nopeasti jotakin pimeää kohtaa tuossa. Ja se on tosiaan tämä S2, jonka rata saatiin mitattua sitten 2002 näitä havaintoja yhdistelemällä. Ja
sen periapsi, eli siis kohta, jossa se tulee lähimmäs Sagittarius A-tähteä, on itse asiassa vain 17 valotuntia Sagittarius A-tähdestä, siis noin 3 kertaa Neptunuksen radan etäisyys. Ja se liikkuu hyvin nopeasti tuossa kohtaa lähellä Sagittarius A-tähteä, että tämä ratanopeus on isoimmillaan joku 2,6% valon nopeudesta. Ja nyt tämä on tämmöinen sangen elliptinen rata, mikä sitten tarkoittaa sitä, että myös tämä sisällä oleva massa on hiukan suurempi kuin mitä nämä aikaisemmat mittaukset oli antaneet, koska niissä oletettiin, että nämä tähtien radat on ympyräratoja. Kun se onkin tämmöinen elliptinen rata, ja saatiin se kolmiulotteinen muoto saatiin mitattua, niin pystyttiin johtamaan, että siellä on 4 miljoonaa auringon massaa tuon 17 valotunnin sisällä. Ja tämä alkaa olla jo sellainen massa niin pienellä alueella, että tämä käytännössä sulkee suurimman osan vaihtoehdoista, tämmöistä niin kuin, tavallisista astrofysikaalista vaihtoehdoista mustalle aukolle pois. Esimerkiksi jos ajattelee, että siellä olisi mustan aukon sijaan vaikkapa erittäin tiheä neutronitähtien joukko, niin tuollainen määrä neutronitähtiä noin pienellä alueella, se ei olisi stabiili joukko, vaan se hajoaisi nopeasti, joten tässä ei niin kuin paljon muita vaihtoehtoja enää jää kuin supermassiivinen musta aukko ja sitten joitain eksoottisia vaihtoehtoja sille. No, kun nämä havaintoja osoittanut, että siellä mitä todennäköisemmin on supermassiivinen musta aukko, niin se tietysti antaa mahdollisuuden testata yleistä suhteellisuusteoriaa. Ja sitä varten puolestaan tarvitaan tarkempia havaintoja, pitää päästä lähemmäs, pitää pystyä mittaamaan tarkemmin. Ja tätä varten Euroopan eteläiselle observatoriolle VLT-teleskoopeille kehitettiin tällainen Gravity-niminen laitteisto, joka on siis niin sanottu interferometri, joka yhdistää näiden kaikkien 4-8-metrisen teleskoopin havainnot, signaalit yhteen, muodostaa ikään kuin tällaisen erotuskyvyltään tällaisen reilu 100-metrisen teleskoopin. Ja tämän avulla tämä oli valmis sitten siihen mennessä, kun 2018 tämä tähti S2 tuli taas lähelle tätä mustaa aukkoa radallaan, niin Gravity oli valmis ja teki havaintoja. Ja tässä näkyy nyt ensin keskellä on yhdistetty sekä nämä vanhat NTT- ja VLT-havainnot ja sitten nämä Gravity-havainnot. Näkyy kauniisti tämä S2-rata. Ja sitten tässä oikeanpuoleisessa kuvassa on mittaus gravitaation punasiirtymästä tuon tähden spektrissä silloin, kun se ohittaa tämän mustan aukon lähimpään. Ja tässä nämä kaksi pisteet, täällä on tosiaan näitä mittauksia, ja tässä on kaksi viivaa. Tämä harmaa on ennuste siitä, mitä Newtonin painovoimateoria sanoo, ja sitten tämä punainen viiva täällä on yleisen suhteellisuusteorian ennuste. Sen tapauksessa siellä on tosiaan tuollainen 4 miljoonaa auringon massana musta aukko, ja tämä vastaa hyvin tätä yleisen suhteellisuusteorian ennustetta siitä, millainen gravitaatio- ja punasiirtymä siellä pitäisi näkyä. 2 vuotta myöhemmin tästä samasta datasta julkaistiin lisäanalyysin jälkeen toinen tulos, joka testaa yleistä suhteellisuusteoriaa. Ja se on tällainen, että yleinen suhteellisuusteoria ennustaa tällaisen periapsiksen kiertymän, eli että tämä tähden rata
ikään kuin prekessoi tämän mustan aukon ympäri. Eli se siirtyy pikkasen joka ratakierroksella. Ja nyt sitten jälleen kerran, jos katsoo tätä, erityisesti jos katsoo tätä vasenta alakuvaa, missä on näitä mittauksia, tässä on niin kuin paikan siirtymästä voi sanoa mittauksia, niin jos vertaa Newtonin painovoimateorian ennustetta sitten yleisen suhteellisuusteorian ennusteeseen, niin nähdään, että nämä gravitin mittaukset hyvin sopii yleisen suhteellisuusteorian ennusteeseen tuon kaltaiselle mustalle aukolle. Niin, näiden havaintojen perusteella hyvin harva enää epäili sitä, etteikö meidän Lindoran keskustassa lymyilisi supermassiivista mustaa aukkoa. Mutta nyt täytyy muistaa se, että nämä kaikki mittaukset perustuu tähtien liikkeiden mittauksiin, ja lähimmillään ne tulee vain noin 1000 Schwarzschildin säteen päähän tästä Sagittarius A-tähdestä. Olisiko meidän mahdollista päästä vielä lähemmäs mustaa aukkoa ja nähdä, mitä aivan siinä tapahtumahorisontin lähiympäristössä oikein tapahtuu? Aloitan pohtimalla hiukan ensin sitä, että miltä musta aukko sitten oikein näyttää? Miten valo siinä mustan aukon ympäristössä käyttäytyy? Jos me otetaan musta aukko ja ajatellaan, että me valaistaan sitä takapäin, sanotaan vaikka taskulampulla, niin tietysti ne valonsäteet, jotka on suoraan menossa kohti musta aukkoa, päätyy sinne tapahtumahorisontin taakse, katoaa sinne, mutta myöskin sellaiset valonsäteet, jotka ohittaisivat tämän mustan aukon pienen välimatkan päästä, päätyy tällaisille spiraaliradoille, jotka loppujen lopuksi päätyy sinne tapahtumahorisontin taakse, koska tämä musta aukko kaareuttaa aikavaruutta ympärillään niin voimakkaasti, että se pystyy kaappaamaan fotonit, jotka kulkee lähempää kuin noin 2,5 Schwarzschildin sädettä mustaa aukkoa. Ja tästä on se seuraus, että se mitä me sanotaan mustan aukon varjoksi, tämä tumma alue esimerkiksi näissä EHT-kuvissa, niin se on itse asiassa suurempi kuin tapahtumahorisontti. Ja tämä mainio asia meidän kannalta, koska tekee sitä hieman helpommin havaittavan. Sitten toinen mielenkiintoinen seuraus siitä, että tämä valon liike tässä ja mustan aukon ympäristössä taipuu niin paljon, on se, että noin 1,5 Schwarzschildin säteen päässä mustasta aukosta on tällainen sanottu fotonikehä, eli etäisyys, jolla fotonit voi kiertää tätä aukkoa tämmöisellä epävakaalla ympyräradalla. Ja jos meillä on säteilyä, joka tulee ihan just tästä fotonikehän ulkopuolelta, niin se kiertää aukon kerran, 2, 3, 4, mutta sitten se päätyy meille jossain vaiheessa, tulee havaitsijalle saakka, ja havaitsijalle tämä säteily näkyy tällaisena hyvin terävänä fotonirenkaana sen tumman varjon ympärillä. Ja vuonna 2000 Heino Falke ja kumppanit numerisesti laski, että miltä tämmöinen supermassiivinen musta aukko, joka muistuttaa Sagittarius A-tähteä, niin miltä se oikein näyttäisi. Sagittarius A-tähti on, voisi sanoa, hyvin nälkiintynyt musta aukko, eli sinne virtaa materiaa hyvin hitaasti. Ja tämmöinen hyvin hidas kertymävirta, sen ominaisuus on, että siitä tulee hyvin harvaa ja hyvin kuumaa plasmaa, ja se on myös paksu, se ei ole siis tämmöinen mikään litteä kiekko, vaan se on paksu, ja se melkein kokonaan ympäröi sitä
sitä mustaa aukkoa. Ja me tiedetään, että tämä säteilee voimakkaasti millimetriaalloilla. Ja jos me pystytään havaitsemaan tätä sellaisella aallonpituudella, jolla tämä säteilevä kaasu on läpinäkyvää, niin näissä Falken simulaatioissa osoittautui, että kyllä meidän on mahdollista nähdä siellä tumma varjo tällaisen kirkkaan renkaan sisällä. Eli jos me kykenemme tekemään havaintoja riittävän suurella erotuskyvyllä ja riittävän lyhyillä millimetriaallon pituuksilla, tämä Sagittarius A-tähden musta aukon varjo olisi periaatteessa kuvattavissa. No, kuinka suuri resoluutio sitten oikein tarvitaan? Sagittarius A-tähden massa oli 4 miljoonaa auringon massaa ja etäisyys meistä sinne on noin 27 000 valovuotta. Ja tässä voidaan laskea suhteellisuustöörän avulla, että tämä varjon koko pitäisi olla noin 50 mikrokaarisekuntia. Eli noin 50 kaarisekunnin miljoonasosaa. Se vastaa suunnilleen tuollaista appelsiinia kuussa maasta nähtynä. Ja se on myös huomattavan paljon pienempi kuin mitä esimerkiksi optisilla kaukoputkilla voidaan saavuttaa. Hubble-avaruusteleskoopin erotuskyky on noin 1000 kertaa huonompi kuin mitä tähän tarvitaan. Tosiaan Sagittarius A-tähden spektrin huippu on siellä alimillimetrialueella, joten jotta me voidaan havaita tätä musta aukkoa ympäröivää kaasua sellaisilla aallonpituuksilla, että se on läpinäkyvää, että me voidaan nähdä se varjo, niin meidän täytyy olla noin millimetrin aallonpituudella tai lyhyemmällä. Ja sitten on vielä tällainen pieni lisävaikeus, eli täällä galaksin keskustassa on paljon ionisoitunut kaasua, se on paljon vapaita elektroneja, ja ne sirottaa radiosäteilyä. Ja niinpä, kun on tehty pidemmillä aallonpituuksilla, esimerkiksi senttimetrin aallonpituuksilla havaintoja Sagittarius A-tähdestä, niin se kuva on ollut vain yksi möykky, koska se tämä sironta on levittänyt sen. Ja että meidän täytyy tulla, koska tämä kuvan leviäminen se riippuu voimakkaasti havaintoaallonpituudesta, niin meidän täytyy tulla tuonne lyhyille millimetriaallonpituuksille, jotta tämä sironnan vaikutus alkaa olla pienempi kuin mitä tämä Sagittarius A-tähden varjon koko oikein on. Nyt, jotta me pystyttäisiin havaitsemaan tai tekemään kuva tästä varjosta niin tämmöisellä millimetriaallonpituudella, me käytännössä tarvitaan maapallon kokoinen teleskooppi. Jos me havaitaan maapallon kokoisella teleskoopilla 1,3 millimetriaallonpituudella, niin se erotuskyky on noin 20 mikrokaarisekuntia, eli tämä riittää meille. Mutta totta kai me ei voida rakentaa maapallon kokoista teleskooppia, fysikaalisesti mahdotonta, mutta me voidaan kiertää tämä ongelma käyttämällä interferometriaa, eli me yhdistetään useita eri puolilla maailmaa olevia radioteleskooppeja yhdeksi instrumentiksi, jonka erotuskyky vastaa maapallon kokoista radioteleskooppia. Sen herkkyys ei vastaa maapallon kokoista radioteleskooppia, mutta erotuskyky vastaa. Ja tämä tekniikka, jota kutsutaan pitkäkantainterferometriaksi, tai englanniksi Very Long Baseline Interferometry, VLBI, ja tämä tekniikka on ollut olemassa jo 1960-luvun lopusta, mutta se on lyhyillä millimetriaallonpituuksilla erittäin vaikeaa, lähinnä
meidän ilmakehän takia tai meidän ilmakehässä olevan vesihöyryn takia, joka pilaa näitä havaintoja tuottamalla niihin vaihevirheitä. Ja oikeastaan vasta niin kuin, ihan Event Horizon Telescope-projektin myötä me ollaan saatu tämä 1 mm VLP toimimaan sellaisella tavalla, että sillä saadaan hyviä kuvia aikaan. No, mutta kuinka nämä havainnot sitten toimii? Niin tosiaan piti sanoa vielä siitä, että Event Horizon Telescope on tosiaan tällainen noin 300 tutkijan ja insinöörin kansainvälinen tiedeprojekti, joka ajatuksena on varustaa olemassa olevia millimetrialueella toimivia radio-observatorioita laitteistolla, jonka avulla niitä voidaan käyttää yhdessä tällaisena interferometrinä, eli sinne asemille tai teleskoopeille on viety atomikelloja ja nauhoittimia ja niin poispäin. Ja kuinka tämä sitten toimii? Jos ajatellaan, että meillä on nyt kaksi radioteleskooppia eri puolilla maapalloa. Ne havaitsee yhtä aikaa taivaalla tuolasta lähteestä tulevaa säteilyä, sitä sähkömagneettista säteilyä. Kumpikin nauhoittaa, ottaa vastaan sitä sähkömagneettisten säteilyn värähtelyä ja nauhoittaa sitä. Näillä molemmilla asemilla on hyvin tarkka atomikello, tämmöinen vetymaser-kello, joka auttaa tahdistamaan nämä havainnot, josta sitten myös saadaan aikaleimat sille nauhoitetulle signaalille. Ja signaali näin aikaleimoineen tosiaan digitoidaan ja nauhoitetaan tällaisille kovalevynauhoittimille, ja sitten näille tallennettu data siirretään yhteen paikkaan niin sanotulle korrelaattorille, joka on tämmöinen pieni supertietokone, jossa nämä nauhoitukset yhdistetään ja etsitään interferenssisignaali teleskooppien välille. Ja mitä tässä oikein mitataan, kun sanon, että haetaan interferenssisignaali tai yhdistetään nämä signaalit? Mitataan ensinnäkin sitä, että kuinka paljon se näiden kahden eri paikassa sijaitsevan teleskoopin mittaaman sähkömagneettisen kentän värähtely korreloi keskenään. Eli kuinka paljon se signaali korreloi keskenään kahden teleskoopin välillä. Tämä kutsutaan amplitudiksi tai visibiliteettiamplitudiksi. Ja se kertoo siitä, että kuinka kookas tämä meidän säteilylähde on verrattuna sellaiseen kulmaan, joka on havaintoalan pituus jaettuna näiden teleskooppien välisellä välimatkalla niin sanotulla kantaviimalla. Ja tässä voi nähdä sen, että tämä todella tämä resoluutio, mikä täällä pystytään saavuttamaan, niin riippuu siitä, mikä näiden teleskooppien välimatka on. Eli me todella voidaan rakentaa periaatteessa erotuskyvyltään maapallon kokoinen teleskooppi. Ja toinen, mitä tässä mitataan, on se, että mikä näiden saapuneiden signaalien aikaviive on, eli niin sanottu vaiheero. Ja tämä puolestaan kertoo sitten siitä, että mistä suunnasta taivaalla se säteily tulee. Ja nämä molemmat sisältää informaatiota siitä, että miltä se säteilylähde siellä taivaalla oikein näyttää. Eli tällä menetelmällä voidaan lopulta tehdä kuvia. Mutta se ei ole kovin helppoa, koska yksi tämmöinen teleskooppipari mittaa ainoastaan yhden kokoskaalan rakennetta. Jos meillä on monimutkainen
monimutkainen kohde siellä taivaalla, niin me tarvitaan mittauksia useilla eri kantaviivoilla, eli useilla eri teleskooppien välimatkoilla ja useilla eri teleskooppien orientaatioilla tai tämän kantaviivan orientaatioilla tähän lähteeseen nähden. Joten silloin me halutaan mahdollisimman monta teleskooppia tähän meidän interferometriin. Ja sitten me halutaan hyödyntää maapallon pyörimistä näissä meidän havainnoissa. Eli kun maapallo pyörii, niin tämä meidän kantaviivan projektio sieltä lähteestä nähtynä muuttuu. Se piirtää tällaista ellipsiä ja tästä me saadaan lisää mittauksia, jotka auttaa sitten rajoittamaan sitä kuvaa, sitä minkälainen se taivaan lähde on. Mutta tästäkin huolimatta, vaikka meillä on useita teleskooppeja ja me odotetaan, että maapallo siinä alla pyörii ja saadaan mitattua eri asennoissa, niin silti sieltä meiltä jää paljon informaatiota mittaamatta näissä havainnoissa. Ei, meillä ei ole, me ei pystytä mittaamaan joka ikistä välimatkaa teleskooppien välillä ja niin poispäin, koska meillä ei ole sellaista määrää teleskooppeja. Joten meiltä puuttuu informaatiota ja se vaikeuttaa kuvan muodostamista sillä tavalla, että on periaatteessa ääretön määrä mahdollisia kuvia, jotka sopii tähän meidän mittaamaan dataan. Ja jotta me voidaan valita niistä todennäköisin, niin meidän täytyy paikata tuota puuttuvaa informaatiota jollakin fysikaalisilla oletuksilla. Käytetään algoritmeja, jotka tekee jotain järkeviä fysikaalisia oletuksia, vaikkapa se, että taivaalta tulee vain positiivista vuorta, positiivista säteilyä, taivaassa ei ime säteilyä ja tällaisia asioita. Okei. Okay. No, Event Horizon Telescope-kollaboraatio teki ensimmäiset havaintonsa huhtikuussa 2017. Tässä on tämmöinen pieni video, jossa käydään läpi nämä osallistuneet asemat. Meillä oli tosiaan 8 eri observatoriota 6 eri paikassa. Ja näitä havaintoja tehtiin yhteensä 5 päivän ajan. Se tuotti 5 petatavua dataa. Ja siis melko massiivinen määrä raakadataa. Ja näissä havainnoissa meillä oli 2 kohdetta. Oli tämä meidän Linnunradan keskusta musta aukko Sagittarius A-tähti. Ja sitten, niin kuin Anne tuossa esittelyssä sanoi, M87, eli tuommoisen 55 miljoonan valovuoden päässä olevan massiivisen galaksin M87 ytimessä arveltiin myös olevan tämmöinen hyvin, hyvin massiivinen musta aukko, jonka koko taivaalla olisi suurin piirtein samaa luokkaa kuin Sagittarius A-tähden. Ja nämä 2 oli nämä pääkohteet. Nyt sitten osoittautui, että M87 tosiaan ehti ensin, eli tässä on maailman ensimmäinen kuva mustasta aukosta, joka julkaistiin huhtikuussa 2019, 2 vuotta noiden havaintojen jälkeen. Ja tämän kuvan jälkeen ehti vierähtää vielä 3 vuotta ennen kuin Sagittarius A-tähti, Sagittarius A-tähden mustan aukon varjokuva julkaistiin. Ja sitten tietysti ihmisiä varmaan kiinnostaa se, että miksi siinä meni niin paljon kauemmin. M87 ulos 2 vuodessa Sagittarius A-tähteen meni 5 vuotta. No, Sagittarius A-tähdessä on parikin haastetta. Niin kuin pienempi ongelma on se aikaisemmin mainittu radioaaltojen sironta näiden tämän ionisoituneen kaasun takia siellä galaksin keskustassa. Eli se näillä tällä 1 millin aallon pituudella ei ole enää niin kauhean iso ongelma, mutta se vähän aiheuttaa sellaista kuvan samenemista.
mutta me voidaan korjata se kuvan käsittelyssä. Me tiedetään alempien taajuuksista, pidempien aallonpituuksien havaintojen perusteella. Meillä on olemassa tilastollinen malli siitä sirottavasta materiasta ja sen vaikutuksista, ja me voidaan ikään kuin jakaa se pois näistä meidän havainnoista ja terävöittää näitä meidän kuvia sillä tavalla. Tämä ei ole siis se suuri ongelma. Suurimmaksi ongelmaksi muodostui Sagittarius A-tähden muuttuvuus. Ja voidaan tästä hiukan vertailla M87 ja Sagittarius A-tähteä. M87 on noin 1500 kertaa Sagittarius A-tähteä painavampi musta aukko, ja materia siinä mustan aukon ympärillä tämmöisellä niin sanotulla sisimmällä stabiililla ympyräradalla kiertää M87 sellaisessa muutaman päivän viiva kuukauden aikaskaalassa. Kun taas Sagittarius A-tähti, koska se on 1500 kertaa kevyempi, se on myös 1500 kertaa pienempi kooltaan, myös tämä sisin stabiili ympyrärata on 1500 kertaa pienempi, ja nämä kiertoajat Sagittarius A-tähden tapauksessa onkin 4 minuutista 1/2 tuntiin. Eli se säteilevä kaasu siinä Sagittarius A-tähden ympäristössä kiertää sitä noin 10 minuuttien aikaskaaloissa. Oho, tämän näköjään pahaa pikselöitymistä. Tässä on simulaatioihin perustuen tehty vertailua siitä odotetusta liikkeestä M87 Sagittarius A-tähden välillä. Ja tämä nopea liike, se rikkoo yhtä perusolettamusta, mitä me tehdään näissä interferometrisissä havainnoissa. Kun me käytetään tätä maapallon pyörimistä hyväksi, me oletetaan, että se kohde taivaalla ei meidän havainnon aikana muutu, että sen ulkonäkö ei muutu. Ja jos meidän havainto kestää 8-10 tuntia esimerkiksi, niin Sagittarius A-tähden tapauksessa se ulkonäkö on ehtinyt muuttua siinä kymmeniä kertoja. No, onko sitten niin, että onko Sagittarius A-tähdessä oikeasti tällaista muuttuvuutta, mitä me simulaatioiden perusteella oletetaan? Siitä me saadaan vihjettä katsomalla kirkkauden muutoksia. Ja tässä on ALMA-antennistolla mitattu Sagittarius A-tähden kirkkautta. Sagittarius A-tähden kirkkautta yhden havaintoyön ajalta. Ja tässä nähdään hyvin, miten se kirkkaus vaihtelee. Tässä toi skaala vähän liioittelee tätä. Oikeasti nämä muutokset on noin 10% luokkaa, mutta se on silti niin paljon, että siitä aiheutuu meille ongelmia, kun me tehdään näitä kuvia. Ja ratkaisuksi tähän muuttuvuuden ongelmaa osoittautui sitten tällainen lähestymistapa, että me kvantifioitiin se muuttuvuus, eli tehtiin malli sille, tilastollinen malli sille, että kuinka paljon sitä on, ja sitten tämä otettiin huomioon kuvantamisessa tämmöisenä ylimääräisenä virheterminä. Ja mitä se varsinaisesti tekee sitten tälle kuvalle on se, että se tekee tästä kuvasta eräänlaisen aikakeskiarvoistuksen sen havaintoyön yli. Eli se korostaa niitä piirteitä, jotka siellä on niin kuin jatkuvasti näkyvillä, ja sitten vaimentaa näitä muuttuvia piirteitä. No, kuten mä tuossa aikaisemmin sanoin, niin meillä jää paljon dataa mittaamatta näissä EHT-havainnoissa,
minkä takia tämä kuvantaminen on vaikeaa. Ja nämä kuvantamisalgoritmit pyrkii tuottamaan sellaisen kuvan, joka on yhteensopiva datan kanssa, mutta sitten myös fysikaalisesti uskottava. Ja jotta me voidaan varmistua siitä, että meidän rekonstruktio, meidän kuva on totuudenmukainen, niin me käytettiin useita eri algoritmeja useilla eri oletuksilla. Ja sitten tällaista synteettistä dataa harjoittamaan näitä algoritmeja, joiden me etsittiin ne parhaat parametrit, parhaita toimivat parametrit, jotka tuottaa kaikkein totuudenmukaisemman lopputuloksen näistä simuloiduista dataseteistä. Ja näitä sitten käytettiin tässä varsinaisessa Sagittarius A-tähden kuvantamisessa. Eli ajatuksena oli se, että otetaan joku rakenne, joka me tiedetään, ja sitten sen pohjalta tuotetaan samalla tavalla havaittua dataa kuin mitä oikea EKT-data Sagittarius A-tähden tapauksessa on, ja sitten yritetään näillä algoritmeilla kuvantaa se data ja katsotaan, että päästäänkö me siihen, nähdäänkö me se niin kuin oikea meidän tietämämme rakenne siellä. Tässä on esimerkkinä, tässä ylimmässä rivissä on tämä alkuperäinen rakenne, siellä on rengasta ja siellä on kiekkoa ja siellä on kaksoislähdettä ja näin poispäin. Ja sitten sitä alempana jokaisella rivillä on eri algoritmilla tehtyjä parhaita rekonstruktioita. Täällä on tässä on tämä DeepMap on perinteinen tämmöinen dekonvoluutiomenetelmä ja sitten pari seuraa on tässä tämmöisiä niin sanottuja regularisoituja korkeamman uskottavuuden menetelmiä ja sitten tämä alin täällä on bayesilainen menetelmä. Ja näitä, kuten voitte arvata, niin nämä vaatii paljon laskentaa ja sitä laskentaa tehtiin paljon myös Suomessa. Mä haluaisin mainita tässä, että tässä Sagittarius A-tähden kuvantamisessa, datan käsittelyssä kuvantamisessa on mukana mun lisäksi niin Suomesta myös Kai Viik Turun yliopistosta ja Venkates Ramakrishna Suomen ESO-keskuksesta ja erityisesti Kai on laskenut eri servereillä näitä kuvia paljon. Okei, no miltä sitten Sagittarius A-tähden kuvat näyttää näistä eri algoritmeista, eri algoritmien ja eri parametrien, eri algoritmeilla ja eri parametreilla. Ja tässä on tämmöinen pieni animaatio, joka vertailee Sagittarius A-tähteen M87. Tässä on ensin Sagittarius A-tähden kuvia tässä vasemmalla, oikealla M87, ja nämä on siis eri algoritmeilla, eri parametreilla tuotettuja kuvia, vaan esimerkkinä näitä on paljon lisää. Nämä kaikki kuvat sopii hyvin dataan, mutta siinä missä M87 tapauksessa kaikki oikeastaan tuottaa samanlaisen rakenteen, niin Sagittarius A-tähden tapauksessa se rakenteen yksityiskohdat vaihtelee melko paljonkin. Ja tässä on sitten luokiteltu neljään ryhmään näitä Sagittarius A-tähden kuvia. Niistä kolme ensimmäistä, niin niissä on tämä selvä rengas, ja nämä muodostaa yli 95% kaikista näistä rekonstruktioista. Sitten neljäs ryhmä on sellaisia kuvia, joissa varsinaisesti kunnon rengasta ei näy. Mutta kuten sanottu, niin yli 95% näistä rekonstruktioista sisältää tosiaan tuon renkaan, ja me ollaan hyvin varmoja siitä, että siellä tällainen rengas on, ja myös sen koosta, se on hyvin stabiili. Mutta sen sijaan sellainen asia, mistä me ei voida tämän datan perusteella sanoa juuri tämän muuttuvuuden takia, on se, että missä nämä kirkastumat täällä renkaassa oikein varsinaisesti sijaitsee, niin kuin huomaatte, niin niitä täältä löytyy vaihtoehtoisia rekonstruktioita hiukan, niin missä toi noi tämä kirkastuman paikka on hiukan eri, ja tämä on ihan ymmärrettävää sen muuttuvuuden seurauksena.
Niin, tässä sitten vihdoin se lopullinen kuva, joka julkaistiin toukokuussa 2022. Tämä on keskiarvostus kaikista noista tehdyistä rekonstruktioista. Ja tämä renkaan halkaisija on 52 mikrokaarisekuntia. Ja jos me nyt oletetaan yleinen suhteellisuusteoria ja oletetaan, että tätä mustaa aukkoa kuvaa tällainen yleisen suhteellisuusteorian ratkaisu kuin Kerrin metriikka, jonka siis ajatellaan kuvaavan kaikkia astrofysikaalisia mustia aukkoja. Siinä on kaksi parametria, aukon massa ja aukon pyörimismäärä. Ja nämä periaatteessa määrää täysin sen, että minkälainen se aikavaruuden metriikka siinä aukon ulkopuolella on. Jos tehdään nämä oletukset, me voidaan laskea, että tämä supermassiivisen mustan aukon massa on 4 miljoonaa auringon massaa. Täsmälleen se sama 4 miljoonaa auringon massaa, mikä on mitattu näitä mitä on mitattu näiden tähtien ratojen avulla. Mutta nyt kun tähtien ratojen avulla mitattu 4 miljoonaa auringon massaa oli reilun 1000 Schwarzschildin säteen sisällä, niin nyt me ollaan pystytty kutistamaan se 4 miljoonaa auringon massaa 2,5 Schwarzschildin säteen sisälle. Ja jos varmasti ihmisiä kiinnostaa se, että minkä kokoisia nämä mustat aukot on vähän tutumpiin taivaan kohteisiin verrattuna, niin tässä on pieni vertailu M87 ja Sagittarius A-tähdestä ja meidän oman aurinkokunnan kokoskaaloista. Eli M87 tapauksessa meidän aurinkokunta mahtuu tuonne varjon sisään. Eli tuossa varjon reunalla on suurin piirtein se, missä Voyager 1 menee tällä hetkellä. Kun taas Sagittarius A-tähti oli, kuten sanottu, niin paljon pienempi, ja tämä koko varjo mahtuu tuonne Merkuriuksen radan sisälle. Mutta mitä me sitten opitaan näistä Event Horizon Telescope-kollaboraation havainnoista? Ja yksi sellainen asia, mitä on tehty, on vertailu simulaatioihin siitä, miten aine tällaisen supermassiivisen mustan aukon ympäristössä käyttäytyy. Eli Event Horizon Telescope-kollaboraatio on myös tajannut suuren määrän tällaisia yleisen suhteellisuusteorian huomioon ottavia magnetohydrodynaamisia simulaatioita, jotka periaatteessa kuvaa plasman liikettä siinä aukon ympäristössä. Ja näistä on sitten tehty videoita käyttäen tällaista yleisen suhteellisuusteorian huomioon ottavaa sädejäljitys simulaatiota. Ja näitä simulaatioita on ajettu eri parametreillä. On vaihdeltu inklinaatiota, eli sitä, missä kulmassa tämä aukko näkyy meihin nähden. Se on tämä i tässä. Sitten on vaihdeltu aukon pyörimisnopeutta. Se on tämä parametri a, joka menee -1 +1. Nolla on pyörimätön aukko, +1 on maksimaalisesti pyörivä aukko, joten jossa tämä aukko pyörii samaan suuntaan kuin sitä kiertävä kaasu, ja -1 on maksimaalisesti pyörivä aukko, jos se aukko pyörii vastakkaiseen suuntaan kuin sitä kiertävä kaasu. Sitten täällä on pari muuta parametria. Tässä on tämä MAD, viittaa siihen, kuinka voimakas magneettikenttä tämän aukon ympäristössä on. MAD tulee sanoista Magnetically Arrested Disk, joka tarkoittaa sellaista kertymävirtaa, jossa magneettikenttä on niin voimakas, että se vaikuttaa sen plasman dynamiikkaan. Eli se on niin voimakas, että se pystyy tarvittaessa
pysäyttämään esimerkiksi sen kertymävirran. Ja sitten tämän vastakappale on SANE, Standard and Normal Evolution, joka tarkoittaa sitten sellaista kertymävirtaa, jossa tämä magneettikenttä on selvästi heikompi. Ja sitten vielä yksi parametri, joka liittyy siihen, että miten tässä plasmassa elektronien lämpötila riippuu siitä, että mikä se plasman magnetisaation aste on. Mutta näitä neljää parametria varioitiin näissä simulaatioissa, ja tässä nyt tulee tällainen visualisointi, joka näyttää, miten erinäköisiä nämä syntyvät mustat aukot on eri parametreilla. Tässä on eri inklinaatioilla. Ja sitten inklinaation lisäksi eri mustan aukon pyörimismäärillä. Ja sitten tämän elektronien kuumentamiseen liittyvän parametrin arvoilla. Ja sitten lopuksi näissä kahdessa tapauksessa voimakkaan magneettikentän ja heikon magneettikentän tapauksessa. Eli tämmöinen kirjastollinen näitä simulaatioita, ja sitten näitä simulaatioita verrattiin näihin meidän havaintoihin, ja pyrittiin katsomaan, että mitkä simulaatiot, jos mitkään, tuottaa saman näköisiä rakenteita kuin mitä meidän EHT:n havaitsemassa kuvassa on, eli lähinnä se havaittu renkaan koko, sen muoto, asymmetria, tällaiset asiat. Ynnä sitten haluttiin myös vertailla sitä, että miten nämä simulaatiot vertautuu havaintoihin vaikkapa spektristä, tämän Sagittarius A-tähden spektristä eri aallonpituuksilla, esimerkiksi infrakunnassa ja röntgenissä ja näin poispäin, sekä siihen, että minkä näköistä kokoa on mitattu 3 millin VRP-havainnoissa. Ja tässä seuraavassa visualisaatiossa sitten nähdään, miten nämä eri havainnot rajoittaa näitä. Eli aina kun sieltä katoaa simulaatio, se tarkoittaa sitä, että se ei ole läpäissyt tätä kyseistä testiä. Ja niin kuin näette, niin aika vähän jää jäljelle. Ainoastaan 2 näistä simulaatioista läpäisee nämä testit, ja ne on molemmat sellaisia, joissa inklinaatio on 30 astetta, ja musta aukko näyttäisi olevan pyörivä, ja siellä on korkea, ja siellä on voimakas magneettikenttä. Ja näistä seurauksena on myös se, että näissä simulaatioissa tämä kertymävirta on lähes heikoimpia, mitä näistä missään. Sitten meillä on vielä yksi rajoite, ja se liittyy tähän muuttuvuuteen, kuinka voimakkaasti säteily, joka sieltä tulee, vaihtelee. Ja jos me lisätään se rajoite, niin myöskään nämä 2 jäljellä olevaa simulaatioita ei enää läpäise sitä. Itse asiassa tämä muuttuvuus näyttää olevan lähes voimakkaampia rajoitteita, eli nämä simulaatiot ennustaa aina paljon enemmän muuttuvuutta kuin mitä me itse asiassa nähdään Sagittarius A-tähdessä. Eli havainnot rajoittaa näitä meidän teoreettisia, näitä meidän simulaatioita ja teoreettisia malleja voimakkaasti, mutta mä en ole mitenkään erityisen huolissani tästä simulaatioiden kannalta, koska nämä on vielä hyvin yksinkertaisia simulaatioita periaatteessa siinä mielessä, että siellä on useita fysikaalisia efektejä, joita ei ole otettu huomioon. Eli näitä simulaatioita voidaan vielä merkittävästi parantaa. Mutta mielenkiintoista tässä on
se, että me todella saadaan aika voimakkaita rajoitteita näistä havainnoista tulevaisuutta varten. Sitten, mitenkäs yleisen suhteellisuusteorian testaaminen, mitä tämä kuva Sagittarius A-tähdestä meille kertoo gravitaatiotestien suhteen? No ensin täytyy sanoa, että Sagittarius A-tähti on näille yleissuhteellisuusteorian testeille paljon otollisempi kohde kuin M87, koska Sagittarius A-tähden massa me tiedetään alle prosentin tarkkuudella näistä tähtien ratojen mittauksista, joten meillä on massa hyvin tarkasti tiedossa, mikä rajoittaa sitten näitä testejä voimakkaasti. Ja me voidaan testata esimerkiksi sitä, että kuinka hyvin tämä meidän mittaama renkaan koko ja sitten se himmeneminen siinä keskellä, se varjo, kuinka hyvin ne vastaa sitä, mitä yleisen suhteellisuusteorian ja Kerrin ratkaisun pohjalta odotetaan, ja osoittautuu, että ne itse asiassa vastaa toisiaan erinomaisen hyvin. Eli tässä on kuvattuna poikkeama Schwarzschildin mustan aukon varjon koosta ja sitten se on tämä punainen kuvio Sagittarius A-tähdellä tässä ja sitten tämä harmaa alue tässä on alue, jonka Kerrin metriikka sallii yleissuhteellisuusteoriassa. Ja nämä havainnot vastaa yleissuhteellisuusteorian ennustetta noin 10% tarkkuudella. Ja tältä pohjalta voidaan sitten laatia myös rajoitteita erinäköisille poikkeamille tästä Kerrin metriikasta ja näin poispäin. Tämä myös, nämä havainnot myös sulkee pois joitakin tämmöisiä eksoottisia vaihtoehtoja mustalle aukolle. Esimerkiksi ne sulkee pois alastuman singulariteetin, ne sulkee pois tiettyjä madonreikämalleja ja ne sulkee pois joitakin bosonitähtimalleja ja näin poispäin, mutta ei tietenkään kaikkia tällaisia eksoottisia vaihtoehtoja. Mutta kuten sanottu, niin nämä mittaukset on hyvin sopusoinnussa sen kanssa, mitä yleinen suhteellisuusteoria ennustaa. Ja miksi tämä sitten on kiinnostavaa? Yleissuhteellisuusteoriaa on testattu kuitenkin paljon, mutta se on kiinnostavaa sen takia, että me päästään testaamaan yleissuhteellisuusteoriaa Sagittarius A-tähden tapauksessa sellaisessa osassa parametriavaruutta, mitä ei ole kokeiltu, missä ei ole aikaisemmin oltu. Tässä on tässä kuvassa näkyy erilaisia yleisen suhteellisuusteorian testejä ja ne on sijoitettu tänne parametriavaruuteen niin, että täällä on x-akselilla on gravitaatiopotentiaali ja sitten y-akselilla on se avaruuden kaarevuus, missä tämä testi on tehty. Ja niin täältä näkyy sitten M87 ja Sagittarius A-tähti. Ne on molemmat aika lailla samassa potentiaalissa, mutta Sagittarius A-tähti on huomattavan paljon suuremmassa avaruuden kaarevuudessa tehty. Ja jos nyt katsoo näitä M87 ja Sagittarius A-tähteä ja sitten näitä LIGO-Virgo-testejä, eli nämä on gravitaatioaaltoja, mitä on havaittu,
tähdenmassaisten supermassiivisten, anteeksi, tähdenmassaisten mustien aukkojen törmäyksistä, niin nämä yhdessä testaa yleissuhteellisuusteoriaa mustan aukon ympäristössä hyvin suurella kaarevuus alueella, ja myös nämä massat on tosiaan kymmenistä auringonmassoista tuonne M87 kuuteen ja puoleen miljardin auringonmassaan, joten siellä on tuollainen 10 potenssiin 8 ero massoissa, ja kaikissa tapauksissa yleinen suhteellisuusteoria näyttää pitävän kutinsa koko tämän ison massa-alueen yli. Niin, alkaa olla aika lopetella, mutta pari sanaa Event Horizon Telescope'in tulevaisuudesta. Me tietysti haluamme tehdä huomattavasti parempia ja tarkempia mittauksia Sagittarius A-tähdestä, jotta me on mahdollista tehdä parempia rajoitteita näille suhteellisuusteoriatesteille. Me haluamme tulevaisuudessa pystyä mittaamaan kaasun liikkeitä aivan siinä mustan aukon tapahtumahorisontin ulkopuolelle ja tekemään videokuvaa siitä, miten kaasu liikkuu Sagittarius A-tähden ympärillä. Ja sitä varten tarvitaan lisää teleskooppeja. Tällä hetkellä meillä on tullut 3 uutta asemaa tähän verkkoon. Vuonna 2018 tuli GLT Greenland Telescope Grönlannissa, ja vuonna 2021 havaintoihin liittyy Kippiikillä Arizonassa teleskooppi, ja sitten myöskin Noema antennisto Ranskassa. Ja tulevaisuudessa on tarkoitus pystyttää millimetriteleskooppi myös Afrikkaan. Tässä on ajatuksena siirtää Chilessä oleva käytöstä poistettu SES-teleskooppi Namibiaan. Tämä on tällainen Afrikan millimetriteleskooppi-projekti. Ja tämän lisäksi on sitten myös käynnissä suunnittelu tulevaisuuden Next Generation EHT:stä, joka ajatuksena on lisätä merkittävästi näiden antennien määrään noin tusinan verran tämmöisiä pienempiä millimetriaaltoalueen antenneja liitettäisiin EHT:hen, mikä sitten parantaisi tätä kuvantamiskykyä oikein merkittävästi. Ja tämä on tosiaan tällä hetkellä suunnitteluvaiheessa, ja rakentamisrahoituksesta ei ole vielä tässä vaiheessa minkäänlaista tietoa, mutta olemme toiveikkaita. No niin, kiitoksia. Päätän tämän esityksen nyt tähän ja jätän tähän lopuksi kuvan, jossa näkyy Event Horizon Telescope-kollaboraation jäseniä vuoden 2018 kollaboraatiokokouksessa, ihan vaan muistuttamaan siitä, että nämä todellakin suuren tutkijajoukon työtä ja suuren tutkijajoukon saavutuksia, jossa vaaditaan panosta isolta määrältä asiantuntijoita. Kiitoksia. Kiitokset. Tänne on tullut chattiin mukavasti kysymyksiä. Mä joihinkin yritin siinä tällaisiin nippelijuttuihin vastata silleen, mihin osasin, mutta katsotaan nyt vähän, mitä me on saatu tänne. Täällä on tämmöinen vähän varhaisessa vaiheessa esitelmää tullut kysymys. Kysytään siitä, että mielestäni, että kun mustan aukon gravitaatio sinne kuiluun putoaa se, tai sinne putoavasta massasta 10-40% muuttuu energiaksi, niin tarkoittaako se, että mahdollinen elämä mahdollisesti, kuten me maassa sen tunnemme, niin olisiko se
mahdotonta lähempänä galaksin keskustaa sitten. Saman tien sun niin kuin tähän ydinosaamisalueelle. Mites tämä elämä galaksin keskustassa? No jos puhutaan tällaisesta sellaista galaksista, jonka keskustassa olevaan mustaan aukkoon kertyy paljon materiaa, joka säteilee todella voimakkaasti, niin kyllä jo siellä on todennäköisesti niin vahva röntgenen gammasäteilykylpy, että se voi olla aika vaikea elämälle se aivan niin kuin galaksin keskustan ympäristö. Linnunradan keskustasta on vähän vaikeampi sanoa, koska siellä tätä korkeaenergistä säteilyä tulee niin paljon vähemmän, koska se on niin nälkiintynyt musta aukko. Joo. Ainakaan tällä hetkellä ei olisi elämälle mahdottomat olosuhteet siellä ehkäpä. Vaikea sanoa, koska siihen sitten taas niin kuin, vaikuttaa moni muukin asia, mutta ehkä se säteily ei ainakaan nyt ole niin älyttömän suuri ongelma siellä. Vaikea sanoa vielä tässä vaiheessa elämästä muualla kuin maapallolla, mutta sitten täällä on tämmöinen vähän teoreettisempi kysymys, missä varoitin, että mahdollisesti ei saada vastausta, mutta katsotaan. Schwarzschildin staattinen musta aukko on approksimaatio Roy Kerrin pyörivästä mustasta aukosta. Kuinka helposti selitettynä pyörivä musta aukko muuttaa teoreettista Penrosein aika-avaruusdiagrammia? Ei todellakaan ole tota omaa ydinosaamisaluetta, eli tämä kysymys täytyy suunnata jollekin teoreettiselle fyysikolle. Sen verran voin sanoa, että vaikka mä en nyt pysty kertomaan, että miten tämä vaikuttaa Penrosein diagrammin ulkonäköön, niin voin kertoa sen, että miten se vaikuttaa siihen, miltä toi mustan aukon varjo näyttää. Eli toi mustan aukon varjo riippuu hieman tästä mustan aukon pyörimisestä. Ja jos meillä on maksimaalisesti pyörivä musta aukko, niin sen varjon koko on noin 4% pienempi kuin Schwarzschildin tapauksessa. Ja sen lisäksi se on hiukan litistynyt se muoto, eli se ei ole enää täysin ympyrä. Hyvä. Sitten oli kysymys siitä, sulla oli näistä gravitin mittauksista, oli sellaisia käyriä siellä, mistä pystyttiin sanomaan jotain siitä, että miten tämä osuu yhteen yleisen suhteellisuusteorian kanssa. Kysymys on, että siellä oli paljon yksittäisiä mittauksia, jotka ei osuneet suhteellisuusteorian viivalle jopa kovin kauas siitä. Onko ne mittausvirheitä vai miksimoinen? Luultavasti mittausvirheitä tai kohinaa. Katsotaanpa, jos saisin sen tästä kuviin. Tässä se varmaan oli. Joo, siellä näkyy pari hauskasti noita ihan ensimmäisiä mittauksia tuolta vuodelta 2016, jossa on myös aikamoinen toi näköjään toi virheraja. Veikkaisin, että tässä kohtaa laitteista on vasta käynnistelty, niin nämä on luultavasti mittausvirheitä. En lähtisi tekemään tuollaisesta mitään ihmeempää fysiikkaa, varsinkin kun mä luulen, että nämä virherajat on todennäköisesti yhden keskihajonnan rajoja, joten toi voisi mennä vielä niin kuin jopa satunnaisvaihtelun piikkiin. Joo. Sitten täällä on kysymys tuosta fotonikehästä ja miten se liittyy tähän kertymäkiekkoon, eli onko ne sama asia vai jotain eri asiaa? Ne on eri asiat, eli fotonikehä on vain sellainen teoreettinen etäisyys mustasta aukosta, jossa
jossa tämä kaarevuus siinä mustan aukon, aikavälin kaarevuus siinä mustan aukon ympärillä on sellainen, että fotoni päätyy tämmöiselle ympyräradalle. Se ei ole stabiilirata, se ei pysy siinä ikuisesti, mutta kuitenkin, että se voi periaatteessa, valo voi kiertää tätä mustaa aukkoa, kun sitten taas kertymäkiekko tai kertymävirta on se materia, se plasma, joka sinne mustaan aukkoon on tippumassa ja joka sitten pyörii siinä mustan aukon ympärillä sinne tippuessaan. Joo. Sitten täällä on kysymys, joka liittyy aurinkoon. Onko siis mahdollista, että aurinko puristuisi niin, että siitä tulisi musta aukko? Ei oikeastaan. Eli tähdet, jos ne on riittävän massiivisia, niin niistä voi elämänsä lopussa tulla mustia aukkoja supernovan räjähdyksessä, mutta aurinko ei ole riittävän massiivinen tähän. Eli silloin, kun auringolla loppuu polttoaine sieltä ytimestä, niin se on laajentunut ensin toi noin tämmöiseksi punaisessa jättiläisessä, ja sitten se jossain kohtaa puhaltaa ulkokuorensa avaruuteen, ja sinne jää tämmöinen valkoinen kääpiö keskelle. Ja tämä johtuu siitä, että se luhistuva massa siellä auringon sisällä ei ole riittävän suuri, vaan se on sen verran pieni, että tämän kuuman elektronikaasun paine kykenee pysäyttämään sen luhistumisen. Kun sitten taas, jos meillä on riittävän massiivinen tähti, siis huomattavasti aurinkoa massiivisempi tähti, niin silloin se luhistuva massa saattaa olla niin suuri, että sitä ei sitten enää mikään pysäytä, ei elektronikaasun paine tai eikä neutronikaasun paine, vaan se sitten luhistuu mustaksi aukoksi saakka. Mutta auringosta sellaista ei tule. Voisiko sanoa niin, että auringossa voisi, jos jokin sitä merkillinen puristin sitä puristaisi kasaan, niin siitä voisi tehdä mustan aukon, mutta itsestään se ei sitä tee. Täsmälleen näin. Jep. Sokeripalasta voi tehdä mustan aukon, josta rutistaa oikein lujaa, että siitä vaan puristelemaan sitten. No sitten on taas vähän teoreettisempi kysymys. Päästäänkö pian tekemään mahdollisesti havaintoja suhteellisuusteorian ennustamasta frame dragging-ilmiöstä mustan aukon ympärillä? Onko siitä jo joitain relevantteja havaintoja? No, tätä frame draggingiahan on, siitähän on tehty havaintoja itse asiassa maapallon ympärillä, eli Gravity Probe B-niminen satelliittikoe teki tätä testausta, ja mustan aukon tapauksessa niin meillä on tietyllä tavalla epäsuoraa todistetta frame trackingista sillä tavalla, että nykyisin suosituin teoria sille, että miten nämä mustat aukot laukaisee tällaisia valtavia plasmasuihkuja, liittyy nimenomaan siihen, että pyörivän mustan aukon ympäristössä magneettikentät periaatteessa lähtee kiertymään siellä avaruudessa tämän frame trackingin vaikutuksesta, ja ne kykenee silloin irrottamaan tästä pyörivästä mustasta aukosta energiaa. Ja jos tämä mekanismi pitää paikkansa, niin silloin tietyllä tavalla nämä havaitut suihkut on todiste siitä, että siellä tällaista tapahtuu. Mutta sellaista niin kuin kunnollista testiä, jossa tätä niin kuin päästäisiin sillain erityisesti testaamaan, niin en tiedä tällä hetkellä. Täällä on kysymys tuosta fotonikehästä, ja mä ajattelin, että mä yhdistän siihen yhden oman kysymykseni. Täällä siis chatissa on kysytty, että näissä simulaatiokuvissa näemmekö valoa kertymäkiekosta vai fotonikehästä,
Ja se mun kysymys on, että tämä on vähän tämmöinen tiedeviestien kysymys, että kertooko se simulaatiokuva mitään, tai ei simulaatio, vaan se kuva, mikä meille julkistettiin sitten viime vuonna, niin kertooko se mitään siitä, miltä tämä kohde näyttäisi paljain silmin? Aloitetaan siitä fotonikehästä. Jos katsotaan, tässä on nyt esimerkiksi tämä Shiokavan simulaatio nyt ruudulla, jossa näkyy tuollainen aika teräväpiirteinen rengas tuolla. Mä en tiedä, näkyykö tämä mun kursori sinne näkyy. teille, mutta joo. Aika teräväpiirteinen rengas tuolla, ja toi on se fotonirengas, kun sitten taas tämä kaikki muu tässä ympärillä on sitä kertymävirtaa. Eli ne on siellä ikään kuin, molemmat on siellä ja vähän niin kuin tilanteesta ja parametreista riippuu, että kuinka voimakkaasti ne näkyy. Ja silloin, kun me esimerkiksi tehdään tätä mustan aukon massan määritystä mittaamalla tämän meidän kirkkaan renkaan halkaisijaa, niin meidän täytyy tietysti kalibroida tämä asia, että sekä tämä fotonikehä että se kertymävirta, ne on molemmat siellä yhtä aikaa ja molemmat sekoittuu ikään kuin toisiinsa. Ja sitä varten me ollaan käytetty sitten suurta määrää näitä simulaatioita, tehty niistä niin kuin synteettisiä havaintoja ja mitattu niiden kokoja ja sitten määritelty se konversiokerroin sille, että millaista massaa mikäkin mitattu koko niin kuin merkkaa. Olisi suhteellisuusteoriatestien kannalta olisi erittäin mielenkiintoista, jos me päästäisiin mittaamaan fotorengasta ja erityisesti sitä, että siinä on itse asiassa siinä ei ole yhtä rengasta, vaan siinä on valtava määrä hyvin lähekkäisiä renkaita ja se paikka riippuu siitä, että kuinka monta kertaa se fotoni on kiertänyt sen mustan aukon. Jos päästäisiin mittaamaan näitä yksittäisiä renkaita, niin siitä voitaisiin johtaa sitten hyvin niin mielenkiintoisia suhteellisuusteoriatestejä. Mutta tämä vaatisi sitten millimetrialueen radioteleskoopin lähettämistä avaruuteen, jotta me saataisiin paljon maapalloa suurempi interferometri. Ja mikä se toinen kysymys oli? Mä ehdin unohtaa sen. Ymmärrän hyvin. Mun kysymys oli vähän niin kuin tämmöinen, että se kertooko se kuva, ei nyt toi simulaatiokuva, vaan se ikään kuin se the-kuva, joka julkistettiin viime vuonna, niin kertooko se mitään siitä, että miltä tämä kohde näyttäisi paljain silmin? En mä tiedä, osaako se vastata tähän, mutta mä mietin, että usein kun maallikko katsoo sitä kuvaa, niin ne yrittää kovasti hahmottaa, että miltä tämä nyt niin kuin oikeasti niin kuin näyttäisi. Jaa, näkyvän valon aallonpituudella, niin kyllä sieltä niin kuin se säteilee paljon vähemmän näkyvän valon aallonpituuksilla kuin tuolla millimetrialueella. Se spektri tippuu kohti korkeampia taajuuksia, mutta epäilemättä sieltä niin kuin jotain optista säteilyä tulisi, jos sitä pääsisi katsomaan sen pölypilven sisälle. Eli tämä Linnunradan keskustan pölyhän estää meitä näkemästä sitä näkyvän valon aallonpituuksien säteilyä täällä maassa, mutta jos me matkustettaisiin sinne mustan aukon lähettyville, niin silloin jonkinnäköinen rengas sieltä varmaan näkyvässäkin valossa näkyisi. Jep. No
No sitten on tämmöinen kysymys, että vaikuttaako tähän mustaan aukkoon liittyvä gravitaatiolinssi siihen, miltä fotonikehä näyttää täällä maapallolla? Täsmälleen, eli se, se tämä tää meidän näkemä rengas tai tämä fotonirengas siinä mustan aukon varjon ympärillä, niin se on itse asiassa gravitaatiolinssiefektin tuottama. Et se on se, että ne fotonien radat poikkeaa siellä niin voimakkaasti, niin se itsessään on se gravitaatiolinssiefekti. Eli kyllä. Lyhyesti. No sitten on ehkä taas tämmöinen pari kysymys. Mä esittäisin nämä ehkä samaan aikaan. M87 ja Sagittarius A-tähtikuvat ovat mustan aukon napojen suunnalta ilmeisesti. Onko odotettavissa kuvaa tulevaisuudessa, jossa kuva saataisiin sivulta paljastaen kertymäkiä, kuten esitetty Interstellar-elokuvassa? Tai ehkä mä kysyn vaan ton ensin. Meillä on sellainen ikävä ongelma, että ainoastaan M87 ja Sagittarius A-tähti on tällä hetkellä, ne on ainoat meidän tuntemat musta-aukko-kandidaatit, jotka on riittävän lähellä ja joissa on riittävän massiivinen musta-aukko, jotta meidän nykyisellä laitteistolla voidaan tämä varjo kuvata. Tällä hetkellä etsitään mahdollisia muita kandidaatteja ja on olemassa joitakin, jotka nykytiedolla ei ole ihan riittävän massiivisia riittävän lähellä, mutta että jos niissä esimerkiksi tämä mustan aukon massamittaus onkin vähän pielessä, niin voihan olla, että sieltä löytyy vielä joku lähde, joku kolmaskin tai neljäskin lähde, joka olisi kuvattavissa tulevaisuudessa ehkä hiukan korkeammilla taajuuksilla ja näin poispäin. Mutta en nyt pidättele hengitystä, eli meillä ei tällä hetkellä ole sopivia kohteita. Että onko esimerkiksi... Ja sitten tuosta Interstellarista vielä sellainen juttu, että se eroaa myös näissä Sagittarius A-tähdestä ja M87 siinä mielessä, että Sagittarius A-tähti ja M87, niin ne on molemmat tällaisia kertymävirtoja, joissa kertymävirta on tämmöinen hyvin kuuma, harva, paksu plasma, kun sitten taas tämä Interstellarin mustan aukon kertymävirta on todella tämmöinen ohut kiekko, ja tämä on hyvin erityyppinen kertymävirta, eli tällainen kohde on sellainen, jota me sanotaan toi noin kylmäksi kertymävirraksi sen takia, että se säteilee tehokkaasti ja tämä säteilee sitä energiaa tehokkaasti pois ja se pysyy tämmöisenä litteänä, kun sitten taas näissä, jotka ei niin tehokkaasti säteile sitä energiaansa pois, niin se kertymävirta kuumenee ja se puffahtaa tämmöiseksi paksuksi. Eli ne on erityyppiset kertymävirrat tässä niin kuin Interstellarissa kuvatustapauksessa ja sitten niin kuin tässä Sagittarius A-tähdessä ja M87, eli se on niin kuin toinen lisäero sen lisäksi, että tosiaan ne nähdään eri suunnasta tähän Interstellarissa nähtyyn verrattuna. Eli jos me ajatellaan esimerkiksi Andromedan galaksin supermassiivista mustaa aukkoa, joka käsittääkseni on kyllä massiivisempi kuin Linnunradassa, niin se ei ole riittävän massiivinen ollakseen riittävän iso, kun ottaa huomioon, miten kaukana se on meistä. Joo, ja sitten siinä on myös sellainen ongelma, että se on todella, todella hintsukka. Eli siinäkin on taas musta aukko, johon materiaa kertyy todella hitaasti. Ja niinpä toi noin, se on hyvin heikko säteilijä noin niin kuin mustien aukkojen maailmassa.
Hyvä, kuulitte sen täällä. Andromedan keskustan supermassiivinen musta aukko on hintsukka. Tykkään tästä. Mutta sitten täällä oli tämmöinen niinku tarkentava kysymys tuosta, että onko nuo kuvat tosiaankin napojen suunnalta, kun luulisi, että Sagittarius A-tähden akseli olisi kohti suorassa linnunradan tasoa vastaan? No, me ei todellakaan siis tiedetä tarkkaan sitä, että mikä se inklinaatio on, mutta kun katsotaan sitä, että mitkä noista simulaatioista parhaiten sopii, niin sellaiset, joissa se inklinaatio on noin 30 astetta, sopii parhaiten yleisesti ottaen, sellaiset, joissa inklinaatio on vähemmän kuin 50 astetta, sopii parhaiten. Eli ei suoraan navan suunnasta välttämättä, mutta ei myöskään, selvästi ei myöskään sivulta päin, eli sieltä väliltä. Ja sitten taas M87 tapauksessa, niin me tiedetään tämä inklinaatio vähän paremmin, koska me tiedetään, se on tämmöinen suihku, niin me tiedetään sen inklinaatio. Ja se on oletettavasti se lähtee sieltä sen systeemin navalta, ja M87 tapauksessa niin se inklinaatio on ehkä noin hiukan alta 20 astetta todennäköisesti. Muistaakseni 17 on käytetty yleensä. Eli ei sekään välttämättä ihan suoraan navalta, mutta sitten mahdollisesti jo selvästi lähempänä navalta kuin tämä Sagittarius A-tähti. Eks galaksien supermassiiviset mustat aukot kasva sillä lailla, että galaksit sulautuu yhteen, ja sittenhän nämä keskustojen supermassiiviset mustat aukot voi sulautua myöskin yhteen, ja jos ne vähän niin kuin eri kulmassa pyörivät, niin se voisi niin kuin kallistaa sitten sen lopputulos kyllä, mustan aukon pyörimistä. Kyllä, se mustan aukon pyörimisakseli ei välttämättä tarvitse olla mitenkään tämän galaksin pyörimisakselin suuntainen. Jep. Sitten kysytään, ja taas palaamme tähän fotonikehään, kysytään, että miten nuo aukkoon putoavat spiraalit oikein meni. Fotonikehä siis 1,5 Schwarzschildin säteen etäisyydellä, mutta toisaalta Tuomas selitti, että jo 2,5 Schwarzschildin päästä fotonit imetään. Saatko kiinni tästä? Joo, saan. Eli tässä nyt riippuu siitä, että mistä se fotoni tulee. Eli tässä on tämä kuvaus. Eli jos meillä on fotoni, joka kaukaa tuleva fotoni, joka ohittaa sen mustan aukon alle 2,5 Schwarzschildin säteen päästä, niin se taipuu silloin sen rata ja se päätyy sellaiselle radalle, se taipuu niin paljon se rata, että se päätyy sellaiselle radalle, joka menee tonne mustaan aukkoon saakka. Mutta sitten, jos meillä on säteilyä täällä, jos meillä on säteilylähde täällä mustan aukon lähellä itsessään, niin silloin, jos se säteily tulee tämän fotonikehän ulkopuolelta, niin se pystyy tällaista spiraalirataa pitkin pakenemaan sieltä aukosta, jos se säteily tulee sieltä fotonikehän sisäpuolelta, niin se taas sitten ei pysty pakenemaan, vaan se päätyy spiraaliradalle sinne aukkoon. Eli tässä on kaksi eri tapausta. Kaukaa tuleva fotoni, mitä sille tapahtuu, ja sitten fotoni, joka emittoidaan siellä mustan aukon lähellä. Okei. Sitten kysytään vähän EHT:n tulevasta. Kysytään, että onko menossa kuvauksia muista avaruuden kohteista ja millaisia kohteita tällä tekniikalla voisi havainnoida, myöskin ehkä jotain muita kohteita kuin mustia aukkoja. Meillä on joka sessiossa
kuvattu jonkin verran tällaisia aktiivisia galakseja ja kvasaareja, eli nämä on siis tosiaan niitä supermassiivisia mustia aukkoja, joihin sitä materiaa kertyy voimakkaasti, ja nämä on sen verran kaukana, että me ei niissä pystytä tekemään mittauksia sieltä tapahtumahorisontin läheltä, mutta näissä meitä kiinnostaa niiden lähettämien tällaisten plasmasuihkujen rakenne ja se, että miten nämä suihkut syntyy siellä mustan aukon välittömässä läheisyydessä. Ja näitä on tosiaan havaittu joitakin kappaleita aina joka havaintosessiossa. EHT siis havaitsee kerran vuodessa keväällä vuonna 2019 ja 2020, niin havainnot valitettavasti peruuntui. Ensin oli tiettyjä teknisiä ongelmia vuonna 2019 ja sitten 2020 tuli korona, mutta sitten 2021 on alkaen on taas tehty havaintoja. Tässä voi vaikka mainita, että vuoden 2021 sessiossa niin havaittiin tätä 3C273 kvasaaria, jonka mainitsin aikaisemmin sellaisessa projektissa, jota mä johdan. Ja siinä me yritetään mitata tämän 3C273 suihkun polarisaatiota mahdollisimman lähellä sitä suihkun päätä ja yritetään määrittää sen pohjalta sitten sitä magneettikentän rakennetta siellä suihkussa. Eli tällaisia havaintoja tehdään. Sen lisäksi on myös yritetty havaita tällaista mikrokvasaaria, ja siis niin kuin tähdenmassainen musta aukko, joka on tällaisessa kaksoistähtijärjestelmässä, jossa tähdenmassainen musta aukko imee materiaa kumppanitähdeltä ja sitten pystyy myös luomaan tällaisia plasmasuihkuja. Ja yhtä tällaista on yritetty havaita, mutta sieltä ei muistaakseni saatu sellaista käyttökelpoista dataa, että siitä oltaisi saatu tuloksia aikaan. Mutta tämä edellyttää hyvin kirkkaita ja kompakteja lähteitä. Eli sen takia just nämä mustat aukot on, mustan aukon ympäristöt on sellaisia, jotka on niin kuin hyviä lähteitä tälle, hyviä kohteita tälle tekniikalle. Ja sitten on vielä tämmöinen aika, niin kuin, no, voisiko supermassiivinen musta aukko olla välttämätön suuren galaksin vakaudelle? No ei varmaankaan vakaudelle, mutta siis sellainen niin kuin dynaamisessa mielessä ei, varsinkin kun ottaa huomioon sen, että supermassiivinenkin musta aukko, niin sen tämä gravitaatiovaikutuspiiri on aika pieni. Linnunrankin tapauksessa se hallitsee ehkä 100 tähden tai vähän reilu liikkeitä, kun sitten taas se koko galaksin muun massa vaikuttaa sitten toi noin kaikkiin niin kuin sen keskusta enemmän, vaikuttaa enemmän siihen kaikkiin sen keskusta tähtijoukon ulkopuolisiin kohteisiin. Eli dynaamisessa mielessä ei, mutta silloin kun tällaiseen mustaan aukkoon tippuu materiaa, se vapauttaa siitä energiaa sekä säteilynä että näinä suihkuina, niin se vapauttaa sen säteilyn, tai vapauttaa sen energiaa, siis joko säteilynä näin suihkuna, siihen ympäröivään galaksiin. Ja tämä on tällainen niin sanottu feedback-prosessi, joka vaikuttaa kyllä sen galaksin evoluutioon, eli se vaikuttaa esimerkiksi tähtien syntynopeuteen ja tällaisiin asioihin.
Eli kyllä siis sillä mustalaukolla on vaikutusta sen galaksin evoluutioon sitä kautta, että se tuuppaa sinne aina välillä paljon energiaa, mutta sen niin kuin dynaamiseen stabiiliuteen se ei vaikuta. Hyvä. Meillä ei ole enää enempää kysymyksiä tuolla chatissa, joten kiitoksia Tuomas tosi paljon. Me sitten sua hätyytellään taas, kun tulee jotain seuraavaa EHT-tulosta sieltä ulos. Ja mä kiitän kaikkia tämän syksyn esitelmien seuraajia. Me palataan asiaan sitten taas ensi keväänä. Kiitos. Kiitos.